No hyvää huomenta pitkästä aikaa. Tervetuloa meikäläisen kanavalle taas. Tänään ohjelmassa Samulin hurjissa tempauksissa uudenlainen projekti. Ollaan nyt täällä Etelä-Pohjanmaalla Vimpelissä ja tämmönen väline, eli polkupyörä. Tarkemmin ottaen Helkamaan TE28 sähköavusteinen polkupyörä, jonka minä olen ostanut Anopiltani. Ja minulla ei ole semmoista autoa, mihin tämä mahtuu. Ja ongelmahan on siinä, että minä asun Jyväskylässä. Joten tänään kauniina sunnuntaina 21. heinäkuuta minä ajattelin lyödä tonne boksiin, laturiin ja vähän evästä ja reittovaatteita ja systeemejä. Ja mä ajattelin, että mä polkaisen Jyväskylään. Katoin justiin äsken, että vähän eri reittejä, että siinä on, saan 65 ja saan 72 kilometrin välillä vaihtoehtoja. Ja mä olin pitkään sillä ajatuksella, että mä menen Soinin kautta multia ohi sinne Petäjäveelle, mutta se näyttää ehkä kuitenkin turhan mäkiseltä. Siellä on aika rajua se korkeusvaihtelu ja konsultaatiossa sitten Google Mapsin kanssa niin totesi, että taidanpa kuitenkin ajaa Kyyjärvelle ja sitten sieltä Saarijärvelle ja sitten siitä Saarijärveltä oikasen sitten suoraan sinne Puuppolaan, eli en mene sieltä Hirvaskankaan kautta, ettei tarvitse motorireunaa ajella ja mä laskin, että 20 kilometriä tunnissa keskivauhdilla, jos pääsis ruksuttamaan, niin sehän tarkoittaisi sitten noin 8-9 tuntia ja tauot päälle. Tuo sähköavuste riittää matalimmalla teholla 80-100 kilometriä, että varmasti iso osa matkasta mennään ihan kaurapuurolla ja en ole vielä varma, että saako sitä sitten edes ladata joka paikassa, mutta katsotaan nyt vähän, että missä pitää tauot, niin täytyy sitten käydä nätisti kysymässä, että voisiko laittaa hetkeksi laitteet lataukseen. Haaveena oli lähteä 90 aikaa ajamaan, no kello on nyt 9:15 ja oli eilen Kauhavalla hääkeikalla, oli valtavan hauska keikka, mutta pääsi niin myöhään nukkumaan, että ajattelin, että lepo on kuitenkin tärkeä asia tähän alle, niin uusi lähtöaika-arvio on ehkä tuossa 11 kantturoilla, niin ei se nyt sitten, vaikka menisi 10 tuntia reissuun, niin mähän olisin 9 illalla kotona. Ja vaikka menisi 11 tuntia, niin mä olisin ihmisten ajoissa. Sitten jos menee 12 tuntia, niin voi olla tylsää jo pyöräillä. En tiedä, katsotaan. En ole ikään pyöräily yli 50 kilometriä. Tai on, ja Lappeenrannan ympäri 70 kilsaa. Se on pisin, mitä on kerralla rytkässyt. Nyt pitäisi lyödä 100 kilsaa päälle. Katsotaan. Mutta tervetuloa mukaan ja katsotaan, miten meidän käy. Minä lähden nyt kauppaan ostamaan vähän eväitä matkalle. Laitetaan päivityksiä sitten, kun homma lähtee rokkaamaan. No niin, sittenpä me lähetään. Pikkusen kello oli 11, oli kaikenlaista pakkaamista ja systeemiä tuossa, mutta all set. Viritin tuonne yhden juomapullon ja jos kypärä tuohon sivuun, niin nähdään. Täällä meillä on nyt sitten pakattuna täällä boksissa juotavia, aurinkorasvaa, täällä on latureita, tuolla vaihtovaatteiden alla on energiapatukoita tai proteiinipatukoita ja noita energiakeelejä ja yhden Osh-henkiotin. Aika lämmin päivä, yli 20 lämmintä, melkein 25 voi olla parhaimmillaan, mutta paljon mieluummin otan sen kuin vesisateen ja ensimmäinen tavoiteetappi on Kyyjärvellä. Siellä varmaan ruokatauko sitten. Mä laitan matkalta väliaikatietoja, jos on jotain jännittävää ja ehkä nyt vielä pohjustuksena tähän, että kukaan ei tiedä miten käy, että juoksukunto on kohtuullinen, mutta pyöräiltyä ei niin kuin sanoin, niin ole tullut kovin pitkiä matkoja, niin
Wish me luck. Kypärä päähän ja matkaa. Reissun ainoa hiekkatieosuus tällä tietoa. On upea keli menty. No niin, ekaa kertaa pois Pyöränselästä. Ollaan täällä tuolla Möksyn lähellä on nämä isot muuntajat, hienot systeemit. Niin täällä nyt menossa, tommonen 1,5 tuntia polkastu ja tossa oli kyltti, että Kyyjärvi 20 kilsaa. Mun on tarkoitus syödä siellä, niin ajattelin, että pidän tässä pikku paussia ja juon vähän vettä ja syön jonkun patukan. Tuntuu hyvältä tässä vaiheessa. Takapuoli on pikkusen hellänä, kun ei ole pyöräillyt kovin pitkiä matkoja tänä kesänä, mutta eiköhän se turru siitä matkaa etenee. Mietin tossa, että saatan nostaa penkkiä pari senttiä jossain kohtaa, mutta en ole vielä sitä tehnyt. Ei tässä sen kummempaa. Komea päivä pyöräillä ja moottoritie on kuuma. Renkaaseen täytyy pumpata vähän ilmaa, se aina pienentää kitkaa, kun on täydet renkaat. Homma jatkuu. Eka kunnon paussi pietty täällä Kyyjärven sellillä. Söin bursan siinä ja täydensin juomapullot. Vähän järjestelin laukkua uudestaan. Ja fiilis on hyvä, matka jatkuu kohti Saarijärveä. Joku tommonen kolmannes nyt sitten taitettuna. Kello oli 2-3 välissä, kun se mahtoi olla. Homma etenee. Välillä tuullut kovaa, mutta positiivisen puolella niin Raimo Tyykiluodon Vakoojat podcastista oli tullut 2 uutta jaksoa areenaan. Niitä kuuntelin tässä ja se piti virkeänä ja muita huomioita, niin kohta alkaa vedon peliin, niin sitä voi kuunnella sitten pitkä aikaa. Aika kuluu. Mennäänpä jatkamaan matkaa. Täällä jossain Kyyjärven ja Saarijärven välissä. Edelleen komea keli, mutta liikennettä on aika paljon. No niin, olemme saapuneet Saarijärven rajalle. Ollaan karkeasti puolivälissä, ehkä aavistuksen yli. Ja ihan tässä hiki on lämmintä ja mukavaa polkea. Kyllä täytyy sanoa, että ei tuo pyöränpenkki ei ole tarkoitettu 8 tunnin istumiseen, tai nyt on istuttu 4 tuntia ja vielä pitäisi toinenmoinen kököttää, niin siinä vähän on pientä painetta. Vimpeli pelaa historiallisen huonoa pesäpalloa, niin sekään ei oikein ole semmoista hyvää matkaviihdettä, mutta enkäs teet. Tästä on 20 vielä siihen, tai vähän reilu tuohon oikein Saarijärvelle, niin pitää ottaa siinä pitkät kahvit, että saa ladata vähän pyöräakkua ja sitten sutkauttaa kotia. Näin se menee. No niin, ollaan tultu tänne
Saarijärven Halpahallin lataamaan. Itse asiassa ollaan ladattu jo puolisen tuntia tuossa kaikkia kalustoa ja ostettu vähän välipalaa ja muuta. Tulin tänne nurkan taakse varjoihin, kun on niin 1000 kuuma ja aurinko paistaa. Mä oon juonut nestettä varmaan reilun 3 litraa. Ihan varmasti 3 litraa ja vessassa ei ole vielä tarvinnut käydä. Että aika lailla kuluu nestettä. Vimpeli voitti lopulta, se oli iloasia. Ja pikkusen aikataulusta jäljessä. Ajoajat on ihan suunnitelman mukaiset, eli nyt on 5 tuntia ajettu ja noin 3 tuntia jäljellä, mutta tauot on vähän venähtänyt ja täytyy tuohon viimeiselle etapille, nyt sitten tästä on 60 vähän reilu kotiin, niin tehdään suunnitelman muutos tai miten mä sanoisin, systeemin muutos, että 20 välein pikku tauko ja vähän evästä, ettei pääse niin piippuun, että toi oli toi Kyyjärvi-Saarijärve pätkä pikkusen vaille 60 ja mä tulin yhdellä tauolla sen, niin se oli liian vähän, alkoi olla kauramoottorikin aika tsipissä tuossa lopussa sitten. Pohkeessa alkoi tuntumaan, mutta ei se mitään. Sitähän varten elämä ja urheilu on. Katsotaan nyt 10 jälkeen joskus himassa, että ei tässä nyt ihan katastrofista puhutaan, jos kaikki menee hyvin. Vähän toi akku huolettaa, se meni 6 pinnaa äsken ja nyt kun kävin lataamassa, niin suunnilleen puolillaan oli että siinä on noin 4-50 kilsa tehot. Sitten olisi pakko jostain vähän aikaa ladata tai sitten istua vielä 20 minsaa tässä, mutta ei millään jaksaisi. Mieluummin pitäisi tauon sitten tuolla jossain ja lataisi. Pitääkö se vaan luottaa, että löytyy pistoke jostain Uuraisten S-Marketteja, ainakin oli 10 auki, niin mennä sinne sitten kyselemään, että onko mitään takahuonetta, missä ladata. Mutta tämmöiset väliterveiset täältä. Mutta kun Oshiita huulee ja lähdetään kohta jatkaa. Matrinko laskee tonne Saarijärven markettien tornin taakse kauniisti. Käsittääkseni tonne autolla menisin ympyrästä suoraan kohti Hietamaa, mutta luulisin, että nyt mennään oikealle ja sitten sieltä Lannenveden ja Uuraisten kautta, mutta täytyy nyt vielä katsoa, että onko se tonne vai minne tästä pitää lähteä, mutta sitähän varten se mapsi on. Alright, moido! Mukavaa maisemaa Lannenvedellä. Tai Saarijärveltä lähdettiin justiin kohti Lannenvettä, että ei vielä siellä olla, mutta huomaa heti kun ollaan tultu oikeasti tänne Keski-Suomeen, niin on muuten pikkusen eri lailla mäkistä kuin tuolla kotopuolessa. Mutta hyvä, kun on vähän vaihtelua. Reisissä alkaa kyllä kirraamaan. Ihan en jaksanut ottaa tarpeeksi kauaa tuossa Saarijärvellä, että olisi loppumatkaa sähköapu takuu, mutta siinä on Uuraisten S-Marketti 10 auki puolivälissä, niin täytyy käydä anovasti kysymässä, että josko minä pienen hetken lataisin. Nyt ei tohi kuvata niin höystystä tietä, että heippa! Tulin Lannenvedelle. Olipas täällä tehty uudet hienot pyörätiet. Komeat on maisemat edelleen. Kaverit rakenti tänne jonnekin talo. Ei kauaakaan sitten. Olisi mukava mennä nyt käymään, mutta jos ei se ole ihan tien vieressä ja muutenkin näin iltamyöhällä, niin kyllä se on parempi ajalla hiljaa kotiin. En tiedä, onko valittanut 2 vai 3 kertaa, mutta niitä mäkiä on kyllä ihan eri lailla täällä. Kyyjärvelle oli niin tasasta ja mukavaa ja oikeastaan siitä Saarijärvellekin vielä aika hyvää, mutta täällä ei vielä tasasta kohtaa ole tullut. Mutta kyllä sitä jaksaa, kun kahtelee ympärilleen kauniissa suomalaisessa maisemassa. Tulookohan täällä joku vesikohta, kun paikan nimi on kuitenkin Lannenvesi. Se levitellään.
uuraisille huutokauppaan. Hyvin pyyhkii. Kohta tauko. Semmonen ongelma meillä on, että 40 kilsaa matkaa ja ajaa 30 avustusta jäljellä, että katsotaan saadaanko ladattua jossain vai mennäänkö kaurapuurolla loppuun. No niin, terve vaan täältä Uuraisten illasta. Tässä on 40 jäljellä ja aivan ok fiilis edelleen. Vähän mennään olla raskaita nuo rinteet, mutta tässä pikku karkkitauko bussipysäkillä ja alle 4 jäljellä, että ei oo paha minun mielestä. Uusi saapumisarvio on siinä 11 kantturoilla, minne ei pitänyt mennä, mutta kyllä se nyt menee. Ajoaika on edelleen jees, se on ihan aikataulussa, mutta tauot on vienyt arvioitua enemmän. Mutta mikäs täällä Suomen kesässä taukoillessa, kattokaa nyt tätäkin paikkaa. Aivan lenheetie. Tuo navigaattori käski mennä tuonne Pajupuroon, tuonne ylös. Umpipäpelikköön, mutta kyllä mä ajattelin pysyä tässä päätiellä. Tää menee ihan samaan paikkaan ja matka-arviokin lyheni 500 metriä. En tiedä minkälaiset mäennyppylät täällä sitten on. Onko tää jotenkin raskaampi vai minkä takia Mapsi halusi minut, että mä menen tuonne mehtään, mutta se selviää pian. Koitetaan nyt yksi tauko pitää jossain vielä semmonen akkuja ja katsotaan sitten miten meidän käy. No niin, viimeinen lataus Uuraisten S-Marketilla pietty, kiitoksia sinne. Uuraisilla ovat niin rahoissa, että ovat ruvenneet näitä teitä uusimaan, mutta eivät minulle ennakkoon varoittanut, niin pikku se on höykkystä hommaa. Ei se mitään, etenee kuitenkin. Nää on onneksi tamppautunut hyvin nää tienpätkät. Op! Pikkusen jo ilta viilenee, aurinko painuu mailleen, mutta ihan tarkenee kun polkee. Matkaa kotia on 30, että kyllä tämä taisi tulla tänään selväksi. Myöhään meni, mutta elämä on semmoista. Katsotaan nyt tää loppu vielä. Kyllä täältä tuli vielä ikävä yllätys. Täällä on tämmöstä ihan tuoretta soratietä ollut varmaan 10 pätkää nyt aina 500 metriä tai jotain kerrallaan. No tuolla näkyy taas loppu tuolla mäen päällä, mutta hiasti nyt kyllä erittäin ikävästi tässä loppusuoralla menoa, koska tää on niin pehmeätä, ettei tässä tohi ajaa. Vähän pelottaa nuo renkaatkin, ettei nyt puhkiais, mutta ehkä ne ei kuitenkaan. Kaikenlaista voi sattua retkeilijä. Ihan olla sivistyksessä ja polkea kunnon teitä taas. 15 kilsaa suunnilleen matkaa jäljellä ja kantamakin pitäisi riittää. Ja kyllä nyt alkaa näyttää jo ihan kivalta. En tajunnutkaan ennen kuin olin kohdalla, että tulin legendaarisen Kuikan tanssilavan ohi. Olen siellä itsekin käynyt
muun muassa Komiot-orkesteria katselemassa. Nyt tullaan Puuppolan perämetsiin ja joku lämmittää saunaa jossain, kun nousee noin paksu savu. Ei kuitenkaan näy tulipaloa, niin kyllä me luotetaan, että homma on hallinnassa. Ai, kohta katon. No niin, täällä mennään jo kotikatua ylöspäin. Ei oo kuulkaa enää, kun ihan onneton matkanpalaaja. Ilta on saapunut, kuten huomataan. Sinne se meni 11-12 väliin, mutta tämän päivän puolella kuitenkin. Ja teen tästä sitten jonkinlaisen pienen yhteenvedon ja katsotaan pyöräilyn speksejä sikäli mikäli Oura jotain mittas, niin huomenna. Mutta semmoset niinku päällimmäiset tuntemukset, niin matka-aika noin 8,5 tuntia ite pyöräilyä. Et se meni niinku odotusten mukaan jopa vähän paremmin. Ja jos olisi ollut 2 akkua pyörää, että olisikin saanut Saarijärvellä vaan vipata uuden akun koneeseen, niin kokonaisreissusta olisi lähtenyt ainakin 2 tuntia, varmaan 3. Mutta turha noita on jossitella. Kotiin päästiin tai ei ole vielä päästy. Kantamaakin on vielä 1 kilometri. Tätä tulee kuulkaa mopopartio, nautitaan tästä. Se on ilo, että on noita nuoria, ne pitää maailman virkeän. Mutta vetää yhteen myöhemmin, näillä mietteillä.